Nyt ollaan todella jännässä paikassa, nimittäin täällä on Tumppi Rantasen työhuone. Eli mä näytän teille nyt vähän, missä ympäristössä teokset syntyvät. Tekijä itse on täällä. Eli tämäkö on se asento, missä tehdään? Kyllä, tämä on niin ainut. Tässä saa samalla niin silmiä ja käsiä niin yhteistyötä treenattua samalla, kun tekee ja näpertää jotakin. Mutta taas tämä ei onnistu, jos mä seisoisin, niin siitä ei tulisi mitään. Tämä on ainut tukeva asento, missä tekee. Että joskus joku sanoo, että miksi et sä tee siinä pöydällä, mutta ei se oikein, se ei vaan luonnistu. Tässä on, niin ei tarvitse miettiä, että kaatuuko vai ei. Ja tuota materiaalia on ilmeisen paljon. Joo, kyllä. Nyt on, mä sanon, että ei tässä nyt enää hirveästi ole, mutta rupeaa lattia näkyy. Mutta kylmähän täällä sitten on, kun talvi tulee. Että aivan. Ei ole semmoinen, niin kuin, ei mikään häppönä. Tarvii vaan nopeasti aina tehdä teokset sitten, kun tulee tänne, että ei oikein niin kuin mitään. Sitten joskus on sellainen hetki, että tuo on niin kipeä, että ei niin kuin yksinkertaisesti pysty tekemään mitään. Sitten saa tämmöinen 2-3 viikkoa, että mä en tee mitään. Että kun se ei niin kuin, se on käytännössä se kivut aina tekee tehtävänsä, mutta se on aina, onhan sekin semmoinen, kun on sopivasti kipeä, niin on hyvä olla. Mutta sä oot hirveän tuottelias, eli sä teet paljon teoksia. Onko sulla mitään käsitystä siitä määrästä, minkä verran näitä sun teoksia on syntynyt? No, nyt kun on, mä oon numeroinut, viime vuonna rupesin numeroimaan niitä, niin nyt niitä on 366 työtä on niin kuin numeroitu. Mutta sitten mitä siitä aikaisemmin on, niin kyllä mä veikkaan, että niitä varmaan yhteensä 500 voi olla ylittäkin. Kun niitä pieniä ruusia, kun mä en ole ikinä niin kuin merkannut miksikään, kun se on semmoinen kaikki pienet silpukki, mitä on vähänkin, niin siitä saan tehtyä jonkun ruusun tai jonkun, niin ei oikein. Nämä oikein niin kuin, ja kaikesta voi tehdä ihan mitä vaan. Niin, eli sulla mittakaava onkin ihan semmoisista muutaman sentin kokoisista, esimerkiksi vaikka pikkulusikasta tehdystä teoksesta sitten monimetrisiin. Kyllä. Että kaikki. Sieltä kun mulla on pari ovet tuolla, että mä saan niin kuin isommat ulos täältä. Joitakin on joutunut typistään kun ei ne ole mahtunut siltikään, kun ei sinne enää ole niin paljon edessä, mutta ei niitä saanut niin kuin pois täältä. Mutta on semmoinen homma. Ja sitten eli sä teet metallista ja käytät minkälaisia työkaluja? No, rälläkkä ja tongit ja tässä on työkalua. On tonkia, sitten on vasaraa, rälläkkää, sitten tämä ruuvipenkki, mikä on, se on irtonainen, mutta se on, ja sitten hitsauskone. Siinä on niinku oikeastaan mun, että en muuta käytä. Sitten kun, jos mä joudun vääntämään jotakin, niin mulla niinku, on tämmöinen, missä on reijät, mä saan väännettyä esimerkiksi. Tässä on tätä pientä tämmöistä betoniterästä, niin tätä saa tässä väännettyä. Niin kuin, oikeastaan niin kuin haluamaan sen muotoa. Pikkusen painaa, niin ei tarvi niin kauheasti voimaa käyttää. Sitten kun tästä kääntää toiseen suuntaan, niin siitä saa suoraan sen muodon, mikä haluaa. Siinä on ihan suoraan niin kuin jo, ei nyt näytä siltä, mutta se on niin kuin toi jalan muoto. Se on tossa. Se on niin kuin toinen jalka, se vähän kääntyy. Mulla on tuolla yhdessä teoksessa, niin siinä näkyy. Eikä se tänne enempää tarvinnut, mutta ei se aina onnistu, mutta siinä teoksen nimestä tulee joku toinen.